keskikvartaali. Päivänä. Tätä se toimii. Missä sä oot? Missä sä? Voi hei, mitä sä tänne rannalla? Tuu tänne. Koska sä saa... Ei jää. Police spam. Mitä tähän piti laittaa? Sit niit kukkii siihen. Mä en pitänyt. Juisti fam. Oh my god. Okei, Mun kaikki kunnossa. Joo. Eikö sit mennä? Sä eka. Sä eka. Juisti. Hemmetit on siisti. Hän ei hitto ois pitänyt ottaa luita, niin ois saanut koireja. Niinku... Tykä... Nää on... Hemmetit on kyllä oikeesti cool. No. Vaihan tohon mun uuteen chestplettiin. Mä en tiedä yhtään mitä täällä... Oh shit! Täällä onko mobi? No, missä mun mobi on tossa? Ei... Täällä onkaan niin paljon. Niin lakaa oikein. Ootsä varma, että laitat kuulua? Joo, se kaatu. Oho. Mä oisit tuon... Lähetä vaan pois sen mobiin luota. Ei. Haluun tappaa tän nyt. Joo, okay. Niin. Firefly. Mä olin sun. Nyt tää toimii ihan hyvin. Wow. Tekeekö sä magia kuinka paljon? Muhu ei oo tehnyt. Oh, sori! Oh, oi. No mitä kammaa sen tykutti? Tää vähän laikaa. Droppas jotain shittiä. Ok, mut oisko täällä niinku... Mä oisit pitänyt tappaa tota näitä sulla rauhassa. Oink. Oho. Lennetä. Nyt pitää ottaa shieldi pois. Otan nopeen swoopin mennä. Homo. Servutietokoneessa tais 128 tai enemmän. Niin mullakin. Ja se johtuu täysin näistä modeista, että ei toimi kunnolla. En, mut mä oon kattonut videoita. Ei! Uhui. Jep. Mä löysin linnan. Wow. Pystyn. Joo, täällä on kyllä niin pirusta. Musta tuntuu, että nää modit ei oo terveydeks tällä. Joo. Mitkä ne oli 200 ja... Ui vittu. Ei tää toimi.